No niin, hyvää. Noin. Mä en kyllä tiedä, mitä tässä pitäisi sanoa. Kyllä varmaan ihan hyvää yötä voisi ihan sanoa. Että tähän väliin, kun kello on 4, on varmaan aamuyöstä, niin... mä nyt ajattelin, että jos kerrankin oltais niinku ajattelijan sijaan tekijä. Elikkä ajattelemisen sijaan aletaan tekemään niitä asioita, mitä mahdollisesti ajatellaan. Se on varmaan paljon hedelmällisempää kuin se, että ollaan se ajattelija pelkästään. Elikkä toimittais niinku sillain, että tehdään mahdollisesti semmosia asioita, mistä voisi olla peräti hyvä mielenkin saada sen jälkeen, kun sen asian on tehnyt. Elikkä mä nyt tulin tähän, tässä on tämmösiä ilmaisia vehkeitä täällä pihamaalla. Mä tulin tähän ja ajattelin tässä kohtapuoliin voimistella niiden kanssa. Mähän ei kauheeta elämällä ruveta täällä pihalla pitämään, kun kello on kumminkin aika myöhä tai aikaisin. Mitä sen nyt ikinä ottaakaan. Niin voimistelenpa tässä. Ihan kohtapuoliin. Samalla ei voi sanoa, vaikka mä saisin vain yhden voimisteluliikkeen tehtyä. Koska se on enemmän kuin nolla voimisteluliikettä. Ja siitä on sitten hyvä jatkaa seuraavalla kerralla, kun tulee tähän voimistelemaan. Milloin se sitten ikinä onkaan se seuraava kerta. Mutta joo, se siitä. Elikkä ruvetaan niinku ajattelijan sijaan tekijäksi niin paljon kuin kyetään, että saattaisiin vähän sitä hyvää mieltä tänne pääkoppaa, kun ei kerran nukuttuakaan oikein saatu. Ja mä ajattelin semmoisen ilmoitusluontoisen asian teille nyt sitten myös sanoa, että mä aion perustaa taas Discordiryhmän, eli Discordiryhmän perustan. Ja mä olen pelkästään siitäkin iloinen, jos siinä saadaan pari tyyppiä. Pari tyyppiäkin, ja jos siellä on 10 tyyppiä, niin se on enemmän kuin pari tyyppiä. Ja sen ryhmän tarkoitus, että miksi sen perustan, niin se ei tulisi tarkoitus tulla niinku semmonen läheinen piiri, että siellä voi keskustella vähän muistakin kuin arkipäiväisistä asioista. Eli sitä kannalta sitten lähdetään liikkeelle, ja mä voisin myöskin ilmoittaa siellä sitten vähän, että milloin mä niinku aion esimerkiksi striimata tai jotain, ja sit muut ilmoittaa siellä mistä asioista ilmoittaa, ja jos ei sinne saada yhtäkään jäsentä, niin ainakin mä yritin ja tein tämmösen ilmoitusluontoisen videon, ja ainakin se sitten on valmiina se ryhmä siellä, että jos sinne tulevaisuudessa sitten saadaan jäseniä, että tässä kun mä menen sisälle, niin mä rupeen väsäämään sitä ryhmää, ja mullahan on itse asiassa aika paljonkin kokemusta ryhmien vetämisestä Discordissa, mutta ja niistä on ihan pidetty. Niistä pidettiin, mä olen saanut niistä siis hyvää palautetta, niitä jäseniä, jotka niissä oli. Mutta se syy, miksi mä en oo nyt pystynyt pitämään ryhmää, niin no, mä en oo saanut vaan aikaiseksi, että on aloitettu ryhmän ylläpitämistä. Mutta, ja mä en vaan silloin yksinkertaisesti jaksanut pitää sitä ryhmää yllä. Enää. Voisi olla vähän huonommin nytte, vaikka mä nytkään en välttämättä sillä niinku mahdottoman hyvin voi. Mutta mä olen kumminkin mennyt paljon eteenpäin sillä tietyllä tavalla siitä, että mä joskus olin. Jostain ihmisenä kaikusta käytöstä. Mutta joo. Jotkut on siellä iltakäynnöllä tai aikaisella hevolla. No. Koska mulla on ihmispelko, niin mä varmaan lopetan tän tähän sitten. Halusin vaan ilmoittaa teille, että ryhmä on niinku sitten tiedossa. Eli ihmispelkoinen perustaa ryhmä, mihin hän kutsuu ihmisiä. Hauskahan se on. No, katsotaan mitä saada aikaiseksi. Mulla on ihan hyvät oltukset. Eiköhän sieltä jotain tule, kunhan vaan yrittää. Pääasiahan se on, että yrittää. Kaikki on sinne tervetulleita. Kaikki on sinne tervetulleita. En mä nyt varmaan tee tästä sen niinku pidempi vetäistä video. Joo, lopetetaan tää nyt tähän. Hei, tervetuloa sinne ryhmään. Mä rupean nyt voimistelemaan. No niin, eli tästä se lähtee. Mä olen hyvin saanut tällaiset asetuksia laitettua tähän palvelimeen, että tervetuloa sitten, ja lisätietoa voi kysyä meikäläiseltä, jos tää homma nyt sitten kiinnostaa. Että mä toivotan niinku ihan joka ikisen, ketä mä oon tahtoon niinku liittyä tänne, niin tervetulleeksi. Siis on ihan kaikille siis, ketkä on vaan kiinnostunut niinku vähän semmosesta syvemmästä keskustelusta, et ei niinku
ennen kuin ihan mikään hupiryhmä oli tarkoitus olla, vaikka kyllä sitä nyt saa ja pitää hupitella, mutta ihmisillä niinku mahdollisuutta keskustella vähän syvällisemmin, että mä toivon, että se innostaa ja kiinnostaa, että mä rupean nyt jälleen kerran sit ylläpitämään tässä palvelinta ja toivon, että siitä tulee ihmiselle semmonen mukava paikka olla. Antakaa mahdollisuus sille.